Hei, olen Teemu Nyman 24V Nummelasta, kartin konkari. Kiitos. Joonas Kostiainen, 23-vuotias, asuinpaikka Helsinki. Teemu Tanninen tässä, moikka, 28 vuotta ja vaihdettiin just uusi kone finaaliin. Daniel Aho Seinäjoelta ja täysiä vedetään loppuun asti. Antti Palonen Vihtijärveltä, 33V, koitetaan päästä maaliin. Herkkilä Sami, 10 vuotta sitten tosi kova luu, tänään ehkä vieläkin kovempi. Tutiskaa pojat. Hei, nimeni on Jussi Kohtala. Olen Seinäjoelta tai Espoosta. Sanotaan näin, että ensi vuonna voitto tulee. Jenni Kruun Helsingistä. Ei niin kokenut kehäkettu. Veera Virtanen Turusta ja terveisiä iskälle kotiin. Niko Linnama Vantaalta ja 29. Löysänä paikat. Ville Saarinen, also known as Ihmiskuula. Ja Mikko on hyvä mekaanikko. Lehdon Tommi 35V Nummelasta. Tavoitteena päästä maaliin. Freemanin Karita Raumalta, vanha. Ja kiitti Allulle avusta. Julius Nieminen Helsingistä, ikää 20 vuotta. Juuso Kaukelin Suomen Sound Centerista Espoon Leppävaaraa, 28 ikää. Nosta vähän ylemmäs. Toni Saarinen Vantaalta 38V. 75 vuonna ajoin ekan kerran Keimolassa ja täällä ollaan taas. Ja vähän näitä tukijoita halusin kanssa kiittää, että olen jaksanut pysyä mukana vuodesta toiseen ja ensi vuoteen satsataan. Olen Otto Myöhänen Nummelasta ja yritetään jaksaa loppuun asti. Jepeli Jan Koski Raumalta ja karvaalle 30 ikää ja tänne ei tultu voittaa. Ja tietysti Super Sepolle isot kiitokset mekaanikkohommista. Marko Kariskoski Tampereelta, 40 vuotta, koitetaan jaksaa loppuun. Aki Sandberg Joensuusta tai Mikkelistä, tulin ajamaan Formula A:n historikkiä. Timo Pitkäniemi Kangasalta, 42-vuotias eläköitynyt formulakuski. Puorella vehkeillä. Teppo Suvanto, ikä plus 40, vauhtisen mukainen. Teurosen VP, 32-vuotias vanha leka Espoosta. Lindholmin Daniel Vantaalta, 19 vuotta ja mä vaadin revanssia tästä kilpailusta. Ilkka Nirkkonen Forssasta ja viimeisen 6 kierrosta ratkaisee. Olli Myöhänen 23V tästä nurkilta ja katsotaan riittääkö vauhti siihen hienoon pulloon tuolla kahviossa. Mika Volotinen Mansesta, 10 vuotta sitten kovaluu, ei kun 10 kiloa korjaa.